makunen. Oli muhkea, mut Minkä makunen? ei. Siirrytään Tomin päivän artikkeliin. Onks kellään potkut? Ja päivän toinen artikkeli on päivän sää. Ja nyt jos viisaimmat kattos ylöspäin, näyttää, että siellä on pimeetä. Ei paljon näy säätä. Mutta tämä ei kyllä lotveta meitä tekemästä päivän analyysiä. Nimittäin tuolla näkyy tähtiä. Ja se tarkoittaa, että mikä tuolla on? Minä olen Tampuuri suuri. Fredrik Harma on lähettänyt minut tänne. Tiedättekö te mitä? Mulla on heijastin. Ja mä oon astronautti. Tomi, tuu tänne, mä oon etsinyt sua. Moi! Tiedätkö mitä? No! Mulla on sulle asia. No! Mulla on potkukelkka. Oh! Kiitos taas katsomisesta meidän tämä ilmoitus. Eiköhän kuviin ja tunnelmiin. No myös nyt siitä, myös nyt. Nonni.